Vielä yksi sightseeingin sisälle. Siinä. Kierrosluvun-mittari löytyy ja tossa on öljynpaineet, lämmöt, ilmanpaineet. Tossa on toppitappi. Siinä on nopeusmittari, siinä on nämä piirturikin olemassa. Tossa on tyhjäkäynti. Tässä on telin nosto ja lasku. Siinä on käsijarru, starttinappi, lämmityksen puhaltaja, lasinpyyhkijät. Siinä on tasauspyörästä pissapoika. Sitten tässä on kippi, perävaunun kippi, perälauta. Tää on vissiin ton perävaunun ilmasäiliön täyttö, lämmityslaite. Ja tuolla näkyy toi hydrauliikan päällekytkentä. Ja siinä on vaihdekäppi. Vaihdekäpissä on tuolla toi puolenvaihtaja, mikä ei kylläkään toimi. Tällainen. No siinä on vielä perävaunun käsijarru. Tällainen tapaus.